Tänään puhumme sus. Haista paska. Haista paska. Haista paska. Haista paska. Pakko haistaa, kun sieltä päin tuulee. Haluaako Suomen ministeri puhua lisää uutisista? Hyvää iltaa. Tässä Suomen pääministeri haluaa lakkauttaa koulut ikävästä Suomen taloudellisesta ISN juomisesta. Jee! Koulut loppuu. Nyt lähdemme juomaan energiajuomaa. Tämä koskee kaikkia. Olisiko tämä ohjelman Tämä on sekava mainos. Tässä on uusi typertapon kainalokarva Osta tästä uusi Suzuki. Tämä on hyvä Suzuki mangi. Tänä aamuna on pakkasta. Miten voi olla pakkasta, kun tänään on kesäloman perkele? No mieti sitten, kun meet nukkumaan ja panemaan kättäsi. Miten mä voin panna kättäni? No en mä tiedä, se omalla tavalla. Joo, tää jakso on vähän tämmönen. Kato, siellä se menee. Missä? Mikä menee missä? Kato, mopoauton perkele. Sammuu kesken kaiken. Kato, tuossa yhdessä on liian. Kuka oikeesti niitä tuunaa? Kuka sanoo, että tää on nyt nyt bändi alkaa. Onko joku auttaa? No ei vitussa jaksa ite omin voimin. No perkele. Mitä sä teet? Pese hampaita. No ei kyllä ihan siitä kuulosta. Ai eikö? Mitä sä nyt teet? No yritän nukkua. Miksi sä nukut? Oho, sehän oli. Ja tässä se on. Radio.